Tässä oli tämmöinen suunnikas homma, mikä piti saada ratkaistua tuon punaisella piirretyn pienemmän suunnikkaan pinta-ala tuolta. Ja tuon pienemmän suunnikkaan kärjet ovat alkuperäisen suunnikkaan sivujen keskipisteessä. Meille on annettu nämä ison leveys, mutta ei ton sivun mittaan on annettu korkeus. Ja värkkäilenkin tästä vähän mallikuvaa keukeparaan akselit pois tuosta haitolta. Ja kun se on mallikuva, niin laittelen vaan pisteitä, niin että tulee vaan suunnikas siihen ja sitten vähän pitempi tämä sivu ja kaksi vinoa tonne ja sitten vaan yhdistä janoilla nämä nopeasti. Hupsista. Ja sitten nuo nimet tuolta turhan pois, kun mä kirjoittelen sinne ne. Eli tämä korkeus täällä, no sehän kannattaisi oikeastaan merkata toi korkeus vaikka tuonne sisälle, esimerkiksi ennemminkin, niin eli joku se on niin kuin teksti 4 senttimetriä. Ja sitten tykittelen tonne puoliväleihin ne. Kyllä oikein superidioottina, niin tein sitten YKK 567 ruutua tuosta mallikuvasta. Olisikohan se kannattanut tyypit tehdä vaikka ennemmin 6 ruutua, niin sen saisi ehkä nätimmin puolitettua. Tässä mallikuvassa muutellaan pikkusen mallikuva, eli 6 ruutua. Mä saan helposti puolitettua sen. Ja nyt sitten tuohon tuolla puoliväli, tuolla taas puoliväli, tuolla puoliväli ja tuohon sitten punaisella. Tämän te tietenkin ylioppilaskokkeessa tekisitte ruutupaperille. Suttupaperille nopeasti piirtä sitten mallikuvaa. Kun sitä kuvasta nyt ei kuitenkaan saa mitään välttämättä laskettua, niin varsinkaan kun ei tiedä tuota pituutta tuolla, eikä tiedä noita kulumia eikä mitään, niin ei kannata lähteä sitä tarkasti tekemään tänne keukeparaan. Ja nyt tässä selkeästi itse hoksaan ekana sen, että jos mä kerran tietän tuo korkeus, niin jos mä vien tähän apuviivan keskelle, niin vääjäämättä, jos korkeusjana olisi esimerkiksi tuossa kohtaa, tuo on nyt apuviiva. Eli näihin geometriatehtäviin kannattaa sitten suttupaperille raapustella kaikkia omia merkintöjä, vaikka niin paljon kuin vaan kehtaa, että sieltä monesti saa se idea sitten. Niin jos se korkeusjana olisi nyt tässä näin se kakkonen, niin silloinhan se tarkoittaisi, että tuon alakolumnion korkeus olisi 1. Väkisinkin. Ja sen kanta on 4. Jos se korkeusjana olisi tässä kohtaa, se kakkosen korkeus, tämä näin, niin tuo yläkolumnionkin korkeus on 1. Eli nämä tietää nyt sitten varmasti. Mä katkaisenkin nuo tuohon noin. Ja tosiaan tuosta tulee. Joo, mä en pysty noita enää poistaa mitenkään, mutta mä lisään tuohon, että tuosta tulee 1. Ja tuosta tulee 1.
Ja tämän pienen suunnikkaan pinta-alaa pitäisi laskea. Niin eikä tässä nyt tuohon on pakko olla 4 ton tuon katkoviivan tuolla, koska se on ihan sama kuin tämä. Niin voi merkata sinne, että tuo on 4. Niin nyt tässä on 2 kolmiota tässä pikkusessa. Laske pienen suunnikkaan pinta-ala. Siinä on 2 kolmiota, jossa alapuoleinen kaavapuoli käyttöön, sori. On yhtä kuin kanta kertaa korkeus. 4 kertaa 1. Tämä kanta tässä. Tämä korkeus 1 tässä, koska tuo on kerran tuossa puolessa välissä. Ja jaettuna 2, lasketaan 3 pinta. Oho. Eli 4 jaettuna 2, 2. Ja sitten tuo yläpuoli, se on identtinen. Merkataan se nyt kuitenkin. Se ei tykkää tuolla niistä ähkysistä, se oli 2. Ja mä saisin ainakin vastaukseksi tästä 4.